Huomenta ja tervetuloa jakso 2 meidän kesälomareissulta 2024. Täällä heräillään Stena Linelta 1.7. kello on vähän yli 6. Tässä on reilu tunti. Tää tulee tää laiva tuohon Harwikin satamaan Englannin puolelle ja tästä se meidän reissu varsinaisesti alkaa. Oli kyllä hyvä nukkua. Voin kyllä suositella tätä reittiä. Vai mitä? Ei se sano mitään. Se on uninen vielä. Tania on tuolla yläpuolella. Kerrossängyttä sytisee. No nää on vetänyt. Miten se on on vetänyt nippuun. Varo, se pakittaa toi vitun dösätä. Varo! No en. Siellä on perässä. Ei ihan oo. Huomenta uudestaan. Tultiin tuosta laivasta peräti 200 metriä. Ajettiin me tuossa muutama rundi tätä Harwikin ympäri. Pysähdyttiin tällaiseen puiston viereen Luna-aamupissalle ja kakille ja me juodaan tässä vielä kahvit ja ihmetellään maailman menoa. Onhan tää vähän erilaista ajaa, mutta ehkä se tosta lähtee sitten menemään. Mutta ei, vielä ollaan tässä melkein lähellä satamaa tässä kaupan parkkiksella. Käytiin tuossa vähän kaupassa, ruokakaupassa ja sitten ostin siitä nettiä tuohon purkkiin, SIM-korttia. Täytyy sanoa, että kun en ole ikinä ennen näitä laitellut, niin ei ollut nyt ihan yksinkertainen tyhmästä päästä, kun en lukenut ohjeita. Onneksi Tania on meistä se, joka lukee ohjeet, niin se katteli, niin nyt vörkkii netti ja muut, niin nyt lähdetään tästä sitten ajeleen tonne kohti pohjoista. Lounastauko. Pari tuntia on nyt täällä tultu ajeltua ja yksi kämmi vaan mulla käynyt yhden tietyön jälkeen, niin jatkoinkin sitten oikeanpuolimmaista kaistaa. Onneksi Tania istui vieressä, niin eikä siinä nyt ollut mitään, mutta alkaahan tää liikenne jo nyt sujumaan tässä näin, mutta me syödään nämä eiliset tähteet tästä ja kohti pohjoista. Jäätiin tosiaan tällaiselle pienelle Kolliveston kylälle, todella pieni kylä, niin yöksi pubin pihalle parkkiin. Tota on kehuttu, että on hyvä parkki olla tuossa yötä. Joo, eli 2 kaljalla sai yöpymisen tuossa pihalla 10 eurolla. Punnalla Paavo. Rahastohoitaja korjasi punnalla, ei tietenkään eurolla. Eli 1 punta on 1,18 euroa. On nää kyllä kivaa iltalenkkiä, tällaiset englantilaiset vanhat pikkukylät. Ei voi kyllä kuin ihailla. Vähän on sateista aamu täällä. Aletaan syöttää taas hanaa sitten A1 kohti Norttia. Tänäänkään sinne vielä ihan Skotlantiin asti päästä. Täällä on tällainen perienglantilainen sää. Vettä tihuttaa +11, kun aamulla tuossa heräsi jo vähän aikaisemmin ja editoin tuossa vähän videoakin. Ja
Pakko oli laittaa autosta lämmitys päälle. Ei ollut yöksi päällä, mutta oli sen verran. 18 oli aamulla sisällä, niin pikkaseksi aikaa lämpöä päällä. Joo, mutta me jatketaan tästä. Pysähdyttiin tähän Doncasteriin. Tääkin on tässä A1 varrella. Tanja kävi tuolla Primarkissa. Hieman on rososen oloinen ja elämänmakuinen kaupunki kansalaisista päätellen. Otetaan tosta peikelit autolle tuosta kulmakonditoriosta. Tiistai kääntyy jo illaksi täällä 2.7. taitaa olla. Toinen ajopäivä tässä näin kohti pohjoistolla jo. Ei nyt vielä ihan, mutta yli puolet ajettu ollaan kohtas ton, niin jos lähtee sieltä Harvikista ja sitten tonne Skotlantiin, niin yli Edinburghiin, niin yli puolet ollaan ajettu jo. Tanja löysi kyllä hyvä yöpaikan meille. Vai mitä? Tuossa rattikaljat, kun päivä ajettu, käytiin, mikäs se, Doncasterissa, eikö mikä se oli? Siellä vähän pyörimässä kuvaa ja suomimakkarat airfryerilla tuo ulkona on niin kova tuuli, mutta on kiva paikka. Sitten käytiin siellä superhyvässä kaupassa, niin. Ei kannata kenenkään mennä. Joo, käytiin ruokakauppa, olisiko ollut Alde? Niin Ei ollut. Alde se on. Ei ollut, kun se oli se joku Asda vai Asda, mikä? Joo, Asda, niin kyllä oli. Ei kannata mennä, mutta kuvaillaan tuossa lisää, kun lähdetään Lunan kanssa tuossa lenkille. On hyvä paikka. Oli vähän haastava tie kyllä, että en tiedä, tänne tultiin tai sitä puolta, mitä toi neuvo, toi Park Fortnite, niin jos se on korkeata maavaraa ja nelivetoa, niin ei kannata tulla, mutta lähdetään huomenna pois toista reittiä, niin saattaa olla, että siitä se on paljon helpompi, koska sieltä tuli pappa sähkö-Opelilla ja mummo oli Lurexit päällä, niin sieltä on pakko päästä helpompaa reittiä. Joo, me aletaan nauttia makkaroista ja lähdetään sitten kävelylenkille, kuvellaan tuosta lisää. Lähdetään tässä iltalenkille Lunan kanssa, niin täällä on meillä muutakin. Mitä sä sitä heinää syöt? Tuolla on heinäsyöjät. Täällä on muutakin seuraa, ne kattelee meitä, että mitä. Mennään tonne alas, tuon menee tuon kävelyreitin. Monta pikkusta. Huomenta. Tuosta jo pikkasen matkaa ajettiin puskapartista tähän kylälle. Tanja tulee tuolta. Se kävi hakea apteekista vähän silloin korva ihan lukossa, niin jotain tököttiä siihen. Katsotaan äsken. Saitko? Sain. Mitä? Eikö ne tehnyt sitä? Ei, en mä edes kysynyt, toi oli niin pieni apteekki, ettei niillä
Eli ei ollut kuin yhtä vaan. Korvavahaa, eikö mitä toi oli? Korvavahan poistoon, Urpo. Aha, korvavahan poistoon, Urpo, mutta ehkä me ei nyt videoida sitä, kun Tanja tekee sitä. Mutta näin se tää aamu lähti käyntiin. Me juon tosta Kostan 3 punnan kahvinko, eiköhän ole tähän jäädä, kun tää oli ihan maksaville asiakkaille tää pysäköinti, niin sitten juodaan tällainen kahvia. Mennään tuohon ihan vähän matkan päähän tekee huoltotoimenpide, eli tuossa näytti Park Fortnightin mukaan, että saisi vettä ja muuta, niin mennään ihmettelemään ne siitä. Sä tulet laittaa mulle näitä Joo, tippoja. mä menen nyt leikkiin lääkäriin ja laittaa tipat Tanjan korvaan, niin sitä ei videoida. Mene sitten uudestaan, mä kysyn siitä, että mistä sitä. Joo, täällä aamuhuoltotoimet autolle käynnissä. Dieseli en olisi tarvinnut, mutta en henno. Otetaan tankki tästä täyteen, koska ihana henkilökunta tässä, vanha Gulfin huoltoasema. Niin mistä tosiaan äsken sanoinkin, että huoltotoimenpiteet, niin valultiin varmaan 80 litraa vettä tankkiin ja ne sanoi, että ei maksa mitään. Se on ihan free-kamppereille, niin oli kyllä hieno homma, niin otetaan sitten ainakin nyt dieseliä, niin saa edes jotain sitten. Mutta nyt on autohuollot tehty, taas pärjää monta päivää ja sitten pitää toi Tanjan korva vielä saada auki. Noin, nyt päästiin taas motarille ja matka etenee. Aamuhuoltotoimet on tehty, kaikkea on nyt paljon ja säiliötkin on tyhjänä, mitkä pitää. Mutta tässä olisi reilu 200 kilometriä, niin oltaisiin Glasgowissa. Ja hyvät kanssamatkustajat, tervetuloa Skotlantiin. Saavuimme juuri Skotlannin puolelle, kyltti oli tuossa noin, niin tännehän sitä ollaan nyt tultu. Oli tällainen Panimo-ravintola. Se alkoi ulkona ihan kauhea kaatosade. Tilasi Uberin tosta 4 puntaa, niin toi 12 minuutin kävelymatka 4 punnalla, niin ei viittitä kastua. Joo, siitä tultiin Uberilla 4 puntaa peräti ja sadekin loppu meni hukkaan, mutta tuli taksikuskin toppivinkki, eli seuraavat 10 päivää sataa vettä. Mennään autolle. Tosiaan aivan tässä keskustassa, tuosta on 10 minuuttia tohon suuntaan kävellä, niin on ihan ytimessä, niin aamulla lähdetään sinne sitten kävelemään, toivottavasti ei saada. Torstai-aamu 4. päivä. Täältä pitäisi herätellä porukkaa, jotta päästään tuonne Glasgowin kaupungille. Lunaa, Tanjaa. 5 minuuttia käveltiin tuosta auton parkkikselta. Aletaan olla tässä Glasgowin keskustassa ihan hyvin. Meinaa vähän alkaa ripottaa. Saa nähdä, pystyykö tässä kuinka paljon nyt kuvailemaan. Sataa ihan, ei se kyllä sada paljon. Taidemuseo, modernin taiteen museo ja siinä meni Seatti. Mulla on uusi rouva tässä vieressä, kävi ostaa tuollaisen valkoisen itsensä paljastajan sadetakin. Se kulkee täällä ilman rihman kiertämään. No ei. Sadetakki olisi ollut kova valinta, sateenvarjo ei, koska tuulee, mutta nyt ei taas sada. Etsitään tosta kahvila, käydä aamukahvit.
Café Nero. Sen verran raaka keli kyllä tuossa nyt taas paistaa arska, niin tekee ihan hyvää kuuma kahvi. Ja mitä? 94 500? 94 vai 97 000? On. Ei oo paljon, Tultiin tällaiselle timanttikadulle. Aika hieno. Täällä sais kyllä rahat menemään. Mun outfitti ei oo varmaan huoku siltä, että ois rahaa. Ui. Nyt joku pölli jotain. Iloinen matkailija Vol 2. Tultiin tähän katedraalin pihaan, päivälenkki, mulla vaihtui vähän seuralainen. On, vanha on. Oliko tää 1170 vai eikö mitä täällä? Jaha, mistäs tonne ylös pääsee? Joo, alkaa olemaan näkymät kaupungin yllä. Historiaa. Ui, mikä tuuli lähtee. Älä mene sinne. Sinne on heitetty kukkia ja rahaa, kolikoita. No niin, lähdettiin tosta Glasgowin. Kilometrin päästä joudut kääntyä tuonne vasemmalle, sä oot väärällä kaistalla. Niin, mä vaihan tosta tänne perään. Joo, tän keskustemmaksi ei taas autolla päästä. Saa déjà vu-ilmiö tuli Barcelonasta. Et vedettiin taas tässä navin mukaan aivan keskustas, mutta hyvin tässä menee. Siis saaks täällä mukaan olla? No niin, tässä on 5 tähteä. Nyt on tosiaan Glasgowista tultiin se 20 mailia tällaiseen lintupaikkaan parkkiin. Tässä niinku lintuja postaillaan ja siinähän se meneekin tuohon auton päällekin yksi. Mutta mä luulen, että mä rupean tätä videoa lopettelemaan tähän, niin pääsee taas sitten, ei tule liian pitkä jakso, mutta tämän ajopäivän suuren 20 mailin ajon päätteeksi korkkaan skottilaisten karavanareiden lempijuoman Tennessee Lagerin. Tää on niinku ikinä ennen ole tällaista juonut, mutta jos tää on skottilaisten tai englantilaisten karavanareiden paras juoma, niin pakkohan tän olla hyvää. Otetaan ensipuraisu. Tania kyllä jo maistoissa sanoo, että tää on ihan kissankusta. Joo. Ei tää nyt mitään ihmeellistä oo. Mutta Hitchcockin linnut saa jatko-osan, koska tuo ranta on täysi. Tuo ranta on tosiaan täys lintuja, niin seuraavassa jaksossa katsotaan, onko meidän auto ehjä. Viime yönä jo lokit hyppeli tuossa Glasgowin parkissa katolla, mutta palataan siihen seuraavassa videossa. Kiitos kun katselit tämän video. Seuraavaan jaksoon palataan. Reissu jatkuu. Moi!